Pia Yle Aamupostista, hei. Moikka. Näyttelijä Iina Kuustonen, sä oot tullut tänne Hyvinkäällä Rekkaupet-festivaaleihin. Koska tulit Hyvinkäälle? Just äsken, siis suoraan ja myöhässä tietenkin tänne palkintojen jakotilaisuuteen. Eli mä en ole vielä kerran näkemään mitään muuta kuin tän upean rakennuksen. Ootko käynyt aikaisemmin Hyvinkäällä? Oon käynyt kyllä. Itse asiassa tuossa ehkä konserttisalissa varmaan eniten, se on niin hieno ja toimiva, hyvä tila ja hyvä akustiikka, niin siellä on tullut käytyä aina välillä katsoa konsertteja. Ja katsomassa? Kyllä, niin joo, nimenomaan. Joo, en ole esiintynyt itse siellä, mutta on tullut joskus katsoa. Tämmöinen sisäisesti aika, ei edes keski-ikäinen, vaan aika vanha ihminen, niin mä tykkään käydä katsoa konserttisaleissa konsertteja, jotka loppuu ennen kymmentä. No miten jatkuu festivaalit sun kohdalla tästä eteenpäin? No tänään on noita juhlanäytöksiä leffoissa ja toivottavasti mä kerkeisin käydä katsomassa jonkun. Ja sitten mä menen sinne klubille ja meillä on siellä palkintojakotilaisuus, kun mä oon ollut mukana tässä tuomaristossa valitsemassa näitä, että meillä on palkinnonsaajia. Onko sulla tällä hetkellä jotain elokuvaprojektia työn alla? Ei ole elokuva, mutta mä rupean tekemään semmoista isoa rikossarjaa loppuvuodesta, niin siihen valmistautumiset alkaa nyt. Kiitos. Kiitos.